Eduskunnan täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Valtioneuvoston 23.9.2021 antanut hallituksen esitykset 132-141/2021. Eduskunnalle on annettu Valtiontalouden tarkastusviraston vuosikertomus eduskunnalle 2021. Eduskunnalle on 22.9.2021 toimitettu kansalaisaloite 5/2001 kouluväkivalta kirjattava rikoslaki. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset 9 kirjalliseen kysymykseen. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään liikenne- ja viestintävaliokuntaan. Keskusteluun edustaja Heinonen. Arvoisa rouva puhemies, hyvät edustajakollegat ja muut täysistuntoa seuraavat. Tämä lakialoite itse asiassa viettää kohta jo syntymäpäiviään, sillä tämä on tehty joulukuun 18. päivä viime vuonna. Koronan takia nämä lakialoitteet ovat odottaneet käsittelyä, mutta tämä huoli ja muutostarve ei ole mihinkään poistunut. Aloitteen pääasiallinen sisältö on se, että esitämme, että tieliikennelain 53. pykälää muutetaan siten, että ratsastaja ja suurikokoisen eläimen taluttaja saa kuljettaa eläintä kevyen liikenteen väylää pitkin. Miksi näin? Hevoset ratsastajineen ja ohjastajineen ovat varsinkin maaseudulla yleinen näky maanteillä. Suomessa on noin 74 000 hevosta 16 000 eri tallilla ja ratsastus sekä raviurheilu ovat suosittuja harrastuksia, jotka vetävät puoleensa satoja tuhansia suomalaisia. Vaikka monella tilalla onkin omat kentät ja maneesit, on luonnossa liikkuminen ratsastain ja hevosta ajaen tärkeä osa hevosharrastusta ja usein reitit kulkevat osittain maanteiden kautta. Tieliikennelaki uudistui kesäkuun 2020 alussa, niin uudessa kuin vanhassakin tieliikennelaissa hevonen rinnastetaan moottoriajoneuvoon, jolloin ratsukon tai kärryä vetävän hevosen tulee pysyä ajoradalla, ellei kevyen liikenteen väylä ole erikseen sallittu myös moottoriajoneuvoille. Uuden tieliikennelain 53. pykälän 2. momentin mukaan ratsastaja saa tilapäisesti poiketa liikenteenohjauksen merkeistä, liikenteenohjauslaitteilla annetuista velvoitteista ja määräyksistä sekä liikennesäännöistä, jos erityiset olosuhteet sitä vaativat, eikä siitä aiheudu vaaraa eikä huomattavaa haittaa. Ratsastaja voi siten tilapäisesti käyttää esimerkiksi jalkakäytävää ja pyörätietä oman harkintansa mukaan vaaraa, ja huomattavaa haittaa jalankulkijoille ja pyöräilijöille kuitenkaan aiheuttamatta. Liikenneuvos Kimmo Kiiski liikenne- ja viestintäministeriöstä totesi Yleisradiolla 27. kesäkuuta 2020 lainaus. Lähtökohta on, että jalankulkijat kulkevat jalkakäytävällä, pyöräilijät pyörätiellä, ratsukot ratsastustiellä ja moottoriajoneuvot ajoradalla. Jos ratsastustietä ei ole, hevosen paikka on ajoradalla tai sen pientareella. Lainaus päättyy. Hevosille varattuja turvallisia ratsastusteita on Suomessa hyvin vähän. Kevyen liikenteen väylän käytön salliminen ratsukoille ja hevosen taluttajille parantaisi niin hevosharrastajien kuin autoilijoiden ja moottoripyöräilijöidenkin turvallisuutta. Myös hyvin koulutettujen hevosten, kuten muidenkin eläinten kanssa, on aina mahdollisuus, että äkkinäiset, kovat äänet, nopeat liikkeet aiheuttavat vaaratilanteen. Hevosen ja moottoriajoneuvon kohtaamisesta aiheutuvat vaaratilanteet voivat olla kohtalokkaita ajoneuvon kuljettajalle, hevoselle, ratsastajalle tai hevosen taluttajalle. Tieyhdistys on jo aiemmin tieliikennelain uudistamisen yhteydessä esittänyt seuraavaa lainaus. Liikenneturvallisuuden kannalta olisi ensiarvoisen tärkeää, että ratsukot ja hevosten taluttajat voisivat mahdollisuuksien mukaan käyttää pyöräteitä. Erityisesti velvoite taluttaa hevosta eläintä ajoradalla on huolestuttava muutos, erityisesti jos tiellä ei ole piennarta tai sen nopeusrajoitus on suuri, lainaus päättyy.
ja toinen lainaus: hevosta taluttavaa henkilöä pitäisi ehdottomasti kohdella jalankulkijana ja myös ratsukon kohdalla tämä olisi perusteltua. Lakiesityksessä on jo olemassa liikennemerkki esimerkiksi ratsastustielle. Vastaavalla kuviolla voisi olla myös olemassa varoitusmerkki, jota voitaisiin käyttää tarvittaessa kohteessa, jossa ratsukoita liikkuu paljon tien pientareilla. Edellä olevan perusteella ehdotamme, että eduskunta hyväksyy seuraavan lakiehdotuksen, jossa siis lisättäisiin lainsäädäntöön selkeä kirjaus, että hevosen kanssa voisi jatkossakin kulkea pyörätiellä, mikä on huomattavasti turvallisempaa kuin vaade tulla tielle tai tien pientareille. Tämän lakialoitteen on allekirjoittanut lisäkseni 8 kansanedustajaa, mukana muun muassa edustaja Ritva Elomaa. Edustaja Pelkonen. Arvoisa rouva puhemies, edustaja Heinonen on tehnyt hyvän aloitteen ja mielelläni olisin tämän itsekin allekirjoittanut, mutta annan näin henkisen ja suullisen tuen aloitteelle tässä vaiheessa. Kuten aloitteessa selkeästi kerrotaan ja edustaja Heinonenkin toi omassa puheenvuorossaan esiin, meillä Suomessa on hyvin vähän hevosille varattuja turvallisia ratsastusteitä. Kevyen liikenteen väylän käytön salliminen ratsukoille ja hevosten taluttajille parantaisi kaikkien osapuolten turvallisuutta, eli niin hevosten, hevosharrastajien kuin autoilijoiden ja moottoripyöräilijöidenkin. Ja tärkeää on ymmärtää se, että eläin ei ole esine. Kiitos. Edustaja Elomaa. Arvoisa puhemies, edustaja Heinonen esittää, että suurikokoista eläintä, kuten hevosta, voisi kuljettaa myös kevyen liikenteen väylällä. Hän perusteli juuri äsken puheessaan lakialoitetta erittäin perusteellisesti. Se on hyvin tärkeä lakialoite. Olen aivan samaa mieltä perusteluista Heinosen kanssa ja olen myös allekirjoittanut tämän hyvän lakialoitteen. Toivon, että se menisi läpi ja asia tulisi voimaan, mitä hän ehdottaa. Kiitos, edustaja Heinonen. Edustaja Guzenina. Arvoisa puhemies, monen monta vuotta sitten ja monen monta vaalikautta sitten edustaja Heinonen ollessaan hallituspuolueen edustaja ja itse ollessani opposition edustaja tein niin ikään tieliikennelakiin lakialoitteen kotihoidon hoitajien pysäköintioikeudesta. Ja jos muistikuvani on oikea, niin edustaja Heinonen oli ensimmäinen kansanedustaja, joka piti puheenvuoron ja hän tuki minun aloitettani. Meillä on näin pitkä historia näistä tieliikennelain muuttamisaloitteista. Ja nyt minulla on kyllä ilo tukea tätä edustaja Heinosen tekemää erittäin viisasta ja tärkeää aloitetta. Olisin itsekin sen allekirjoittanut, kuten edustaja Pelkonenkin, jos olisin huomannut, että tällainen aloite on täällä meneillään. Lakien kuuluu olla pragmaattisia. Lakien kuuluu helpottaa asioita, helpottaa ihmisten elämää ja helpottaa myöskin eläinten elämää. Ja nyt me puhumme upeista uljaista eläimistä, jotka kyllä joutuvat usein tässä nykyisessä lainsäädännössä tilanteeseen, jossa joutuvat pelästymään usein aivan turhasta, joutuvat kokemaan stressiä. Olen itse nähnyt läheltä pitää tilanteita, olen nähnyt jopa hevosen pillastuvan siitä, että ei kovin huomaavainen ajoneuvon kuljettaja on mennyt liian likeltä, juuri talutettavaa hevosta vielä, jolloin siinä on syntynyt kyllä aika hurja vaaratilanne. Tämä autoilija, hän jatkoi matkaansa, mutta taluttaja jäi hevosensa kanssa pulaan. Sen takia juuri tämän tyyppisiä lakialoitteita on aivan ilo tukea yli oppositio hallituspuolueen rajojen ja yli puolueen rajojen ylipäänsä. Tällaisissa asioissa on tärkeää tehdä yhteistyötä. Lämpimät tuet tästä edustaja Heinoselle. Tämä Kiljunen Kimmo. Arvoisa puhemies, edustaja Heinosta on usein tullut ihailtua tässä eduskuntatyöskentelyssä, hänen aktiivisuuttaan, tarmokkuuttaan ja myöskin puheenvuorojensa täsmällisyyttä.
Monissa tilanteissa, arvoisa puhemies, olen ollut hänen kanssaan joskus myöskin eri mieltä, ja se sallittakoon, koska emme kuulu samaan puolueryhmään ja edes tässä tilanteessa hallitus-oppositio-asetelmiin. Mutta minulla on ilo olla tällä hetkellä neljäs kansanedustaja tässä salissa, joka ilmaisee kannatuspuheenvuoronsa tähän aloitteeseen, eli teidän aktiivisuutenne on tässä kohdassa erittäin palkitsevaa, ja erityisesti olen iloinen siitä, että edustaja Guzenina käytti minun edellä puheenvuoron ja tuki myöskin sosiaalidemokraattiselta puolelta tätä aloitetta. Tässä ei puoluepolitiikka todellakaan nyt ole se keskeisin kysymys, vaan itse substanssiasia. Täällä on useissa puheenvuoroissa korostettu, mikä on tärkeää myöskin tieliikennelain kohdalta, korostaa turvallisuutta, tieliikenteen turvallisuutta. Ja jopa ihan tämmöinen arkijärki sanoo, joka ei tarvitse olla hevosharrastaja lainkaan, ja ylipäätään niin ikään kuin seuraa riittävän tarkasti näitä asioita, niin arkijärki sanoo, että hevonen, erityisesti jos sitä talutetaan, on huomattavasti luontevammin liikkumassa pienliikenteen väylillä, pyöräteillä ja sillä tavalla niillä varatulla tiloissa kuin ajoradalla tai sen pientareena. Ja tässä suhteessa kaikki se, mikä voidaan tehdä sen suuntaisesti, että jos hevosella voitaisiin liikkua muualla kuin ajoradalla, niin on palkitsevaa, ja sen takia minäkin omalta puoleltani muuta kuin rohkaisen valiokuntaa, joka ottaa tämän käsittelyyn, yksimielisesti mielellään hyväksyisi tämän aloitteen, koska sillä viedään tieliikenneturvallisuutta eteenpäin. Edustaja Ovaska. Niin, arvoisa rouva puhemies, kun kuuntelin edustaja Kiljusen puheenvuoroa, niin huomasin, että meitä on useita, jotka on monesti edustaja Heinosen kanssa eri mieltä, mutta tämä asia on kyllä sellainen, että tätä on helppo tukea. Ja edustaja Heinonenhan on tällä viikolla hyvin lämpimästi puhunut keskustasta lähes jokaisessa istunnossa eilen viimeksi, ja mielelläni tuen tätä Heinosen aloitetta, jotka nyt erityisesti kohdistuu tuolla monella maakunnassa, pienimmissä kunnissa, kun hevosia liikutetaan ja kuljetetaan, niin sitä turvallisuutta halutaan varmistaa, joten hienoa työtä. Edustaja Heinonen. Arvoisa rouva puhemies, taidan tämän istunnon pöytäkirjan ihan printata sinne kotikeittiön pöydälle. Sitä voi joskus siellä tarvita, kun näin kauniita sanoja eri puolilta salia sain. Haluan ne kiitokset ja kehut välittää kuitenkin Ratsastajaliitolle ja meidän hevosharrastajille, jotka ovat tässä olleet äärimmäisen aktiivisia. Ja se huoli on kummunut sieltä harrastajajoukosta, johon toki itsekin kuulun, hevosratsastajana ja hevosharrastajana. Lämmin kiitos näistä sanoista, ja on mukava huomata, että on paljon sellaisia asioita, jotka eivät tunne mitään poliittisia rajoja, vaan ne ovat niitä maalaisjärjen asioita, missä etsitään yhdessä järkevää ratkaisua, miten me voisimme toimia. Itse kun poliitikkona olen tottunut vähän tervehtimään kaikkia, ja aina saan sitten vähän palautettakin, kun käsi on ylhäällä tervehdyksen merkiksi, ja hevosen kanssahan meillä on sitten taas toisaalta sellainen merkki, että kun käden nostat ylös, niin se tarkoittaa autoilijalle, että ole ystävällinen ja pysähdy. Kaikki eivät muuten näin toimi, miten edustaja Guzeninakin tuossa esillä toi, ja tämä on ihan tärkeä ohje. Se ei ole ainoastaan maaseudun ongelma, vaan yhä enemmän. Esimerkiksi Espoossa on isoja talleja, Uudellamaalla hevosharrastajissa on paljon pieniä tyttöjä, nuoria naisia, nuoria poikia, pieniä poikia, ja se on itse asiassa ihan sama, minkä kokoinen ratsastaja siellä selässä on, niin siinä vaiheessa, kun luontainen pakoeläin päättää lähteä pakoon, niin siinä kyllä itse kukin on silloin enempikin kyydissä olija kuin varsinainen ratsastaja. Toivon, että tämä lakialoite menee läpi ja saa myönteisen käsittelyn tuolla valiokunnassa, ja haluan kiittää kaikkia tähän keskusteluun jo osallistuneita, ja uskon, että myös edustaja Peteliuksen puheenvuoro on hyvä, niin kiitän jo siitäkin. Edustaja Petelius. Arvoisa puhemies, arvoisa edustaja Timo Heinonen, haluan kiittää omalta osaltani näin improvisoidusti tästä tilaisuudesta saada olla todistamassa tätä harvinaista yksimielisyyttä, joka tässä salissa kerrankin vallitsee. Se osoittaa tietysti sitä, että asia koetaan yhteiseksi. Yksi ulottuvuus, mitä edustaja Heinonen tässä jo sivusi, on se, että meidän tulee ymmärtää, että kun puhumme nuorison
liikkumisen tarpeesta, ja ratsastusharrastus tunnetusti on nuorisollekin tärkeä ja rakas harrastus, ja sitä harrastetaan laajasti. Tämä on omiaan helpottamaan nuorison liikkumista. Sekään ei ole pieni seikka tässä ollenkaan. Eli että omalta osaltani haluan tässä kaikkia näitä ulottuvuuksia, mitä tähän liittyy, ei vähiten hevosten hyvinvoinnin ja turvallisuuden kannalta, tieliikenteen ja kevyen liikenteen käyttömahdollisuuksien laajentamisen kannalta, niin tämä on erittäin tuettava ja kannatettava asia. Kiitos siitä. Edustaja Kiljunen Kimmo. Arvoisa puhemies, yhden asian sen edustaja Heinoselta tarkistanut ihan tietääkseni, ymmärtääkseni tämän aloitteen luonteen. Kun me puhumme hevosista, niin tämä ei tarkoita siis sitä, että hevoset noin kauttaaltaan aina toimiessaan niin vietäisiin sinne pyöräteille tai pientareille, vaan silloin, kun on kysymys ratsastuksesta tai hevosen taluttamista, jos hevosella on esimerkiksi vaunut tai jonkunlaiset vankkurit tai muuta, niin on oletettava, että silloin se ajorata on ilmeisesti se ainoa mahdollinen, että tässäkin toisaalta on sitä turvallisuus myöskin siellä pyöräteillä varmistettava. Edustaja Heinonen. Ja arvoisa rouva puhemies, tämä on pääsääntö, että näin toimitaan, eli ratsastaja yleensä kulkee pyörätiellä ja hevosta taluttaessa niin kuljetaan myös. Toki joissain tapauksissa, varsinkin tuolla maaseudulla, niin myös kärryillä ajetaan jonkin verran pyöräteillä, ja se on toki mahdollista tähän lainsäädäntöön kirjata. Se toimii sellaisissa tilanteissa, kun on esimerkiksi valtateiden tai isompien teiden varsilla näitä kokoomateitä, jotka ovat tarkoitettu myös osittain autolla ajamiseen, niin silloin se on hyvin luontevaa, että se toimii siellä. Kiitos kaikille osallistujille. Tässä konsensushenkisessä ilmapiirissä keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään liikenne- ja viestintävaliokuntaan. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 4. ja 5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietinnöt pannaan pöydälle 28.9.2021 pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttäneen hyväksytään. Mietinnöt pannaan pöydälle 28.9.2021 pidettävään täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 28.9.2021 kello 12.00. Tämä täysistunto on päättynyt.